Aika mä tiedä se IP-tä toit, mutta kai näillä pitää pärjätä. Juu, tuli tossa vähän kiire. Siellä on 2 vartijaa. Vartijaa on hereillä aitan nurkilla. Hyvät mahdollisuudet on, jos päästään hiippailemaan herättämättä muita. Minä voin ottaa toisen ja kuka ottaa toisen? Minä olen yksi. Selvä. Minä kiipeän aitan ylätasolle ja hyppään sieltä soturin niskaan nuijan kanssa. Mitä sinä meinaat tehdä? Minä lyön! Mutta hellänvaraisesti, ettei tule ruumiille. No, lähdetään matkaan sitten. Hiippaillaan varjoissa hiljaa, niin päästään huomaamatta paikalle. Tee sinä hommasi, niin minäkin teen. Eihän sitä mitään hätää meillä ole. Tappelemaan vaan ollaan menossa. Niin. Tappelemaan kyllä laillista johtajaa vastaan. Voipi nimittäin tulla kuolemantuomio, jos nimittäin jäädään kiinni. No, mitäpäs sitä ei tekisi. Kyllähän pahan noidan tuhoamiseksi. Näin on. Jeh! Meni vähän pieleen. Ei, tulkaa tänne. Vai meni pieleen? No, ei ole minun tehtäväni syyttää teitä tästä rikoksesta. Varsinkin kun kukaan ei näitä pahemmin loukkaantuneen tässä teidän hulinoinnissanne. No, voin kuitenkin selittää teille tämän asian juurta jaksain. Vai tulitte te tappamaan Teuvosta? Vahinko, että ehti lähteä. Se sika antoi minulle erokirjan ja häipyi. No niin. Teuvo siis oli tämän kylän laillinen päällikkö, josta tuli useita valituksia, ties mitä kanteluita ja huhuja. Asialle ei kuitenkaan mitään tehty ennen kuin Teuvokselta ei kuulunutkaan enää verorahoja kuninkaalle. Näin ollen hänet pantiin viralta saman tien. Teuvos tietysti otti ja suuttui siitä oikein pahanpäiväisesti. Silloin me huomasimme hänellä olevan ajatusten riipuksen, mikä selittää hänen nykyisen tilansa. Ehkä hän on ottanut sen edesmenneeltä jalokiviherralta Almarilta. Uhkasimme ottaa riipuksen pois ja niin Teuvos pakeni, mutta lähtiessään kirosi meitä ja huusi vaimolleen, että ero tuli nyt. Onko siis niin, että Iida sai erokirjan ja kylällä ei ole päällikköä?